mitä nuorisotyöohjaaja oikein tekee työkseen? Koska eihän kaikki päivät sisällä nuorten iltoja tai leirejä tai retkiä tai jotain nuorten tapahtumia, vaan täytyyhän sen työn olla jotain muutakin. No se on. Ja tässä mä oon nyt kuvannut yhden mun työpäivistä. Ihan tämmöisistä tavallisista, arkisista työpäivistä. Tässä yksi katsaus siihen, mitä nuorisotyöohjaajan työpäivä voi pitää sisällään. Tää valo on ihan kauhea. Mutta on niin aikainen aamu, että ei ole vielä luonnonvaloa. Nää 8 aamut ei ole kyllä yhtä mun juttu. Mä oon aivan niinku kujalla. Varsinkin kun nyt on niin kiire, ettei ehtinyt edes keittää kahvia. Mutta onneksi kirkolla ottaa aamukahvit työntekijäkokouksessa valmiina meitä. Niin sinne siis. Oi. Ei oltu. Oi. Moikka. No niin, päivän palavereista 2 takana ja vielä yksi olisi eessä. Se liittyy kouluyhteistyöhön, mitä yhteistyötä tehdään seurakunnasta noin niin kuin kouluihin päin ja koulujen kanssa. Nyt on Telian kirkolle saavuttu ja päivän viimeisen kokouksen aika. Mut joo, päivä jatkukoon. Vähän alkaa tuntua, että on 8 herännyt, mutta ei paha vielä. Kyllä tästä selvitään. Et varmaan kyllä, että hän ei sua kestä, kun ei mitään tekemistä takapuolella. No niin, nyt on päivän kokoukset kokoustettu ja vielä vähän aikaa toimistohommia. Tuli vähän muutoksia tähän työpäivään. Mun oli tarkoitus mennä vielä illaksi nuorten iltaan, mutta vaihdettiin työkaverin kanssa vähän työtehtäviä, niin hän sitten lupasi hoitaa sen tämän iltaisen, niin ei tule ihan niin pitkä päivä. Mutta nyt sitten vielä kaupan kautta lupasin viedä heille kahvia sinne nuorten tilaan. Hoidetaan vielä se.
Ihana auringonpaiste vielä sattuu tälle illalle. Koko päivä on kyllä satanut vettä. Nyt ollaan Väinölän kirkon alakerrassa. Tulin tuomaan tänne nuorten tilaan meidän viikonloppuna mukana olleita leirikamoja. Ja nyt ne on taas täällä, kunnes seuraavalla leirillä niitä sitten tarvitaan. Okei, se olisi työpäivä pulkassa. Tulin just kämpille. Tällainen muun muassa voi olla nuorisotyöohjaajan työpäivä. Tähän päivään piti sisältyä 3 kokousta, sitten meidän sykevuoro. Eli joka keskiviikko meidän kirkolla on syke. Se on siunaavan yhteyden keskiviikko. Ja silloin siellä tapahtuu paljon. Siellä on muun muassa yhteinen ruokailu, rukoushetkiä ja muuta. Ja sitten illalla piti vielä olla 6:30 Action, joka on siis sellainen nuorten ilta lyhyemmässä versiossa. Ja norminuorten ilta on siis perjantaisin 6:30, mutta tää Action on keskiviikkoisin 6:30. Siellä hengaillaan, pelaillaan biljardia, kuunnellaan musiikkia, pelataan pleikkaria, juodaan kahvia. Tämmöstä perusmeininkiä. Ja sen takia mä halusin kuvata just tän päivän, koska tähän päivään kuului sitä kokouksissa istumista, mutta siihen piti kuulua myös se Action, joka nyt ei sitten loppujen lopuksi kuulunutkaan. Tässä oli nyt tällainen pieni katsaus mun työhön ja vähän niin kuin kulissien taakse, että mitä nuorisotyöohjaaja oikeasti tekee silloin, kun se ei ole siellä leirillä tai nuorten illassa. Muun muassa näitä juttuja, mitä tässä videolla nyt näkyy. Se voi olla oikeasti sitä, että istutaan kokouksissa monta tuntia putkeen tai käydään siellä ruokakaupassa tai ajetaan paikasta toiseen ja roudataan tavaraa. Se on hyvin tyypillistä. Mä jatkan tässä nyt yllättävän vapaa-illan viettoa ja me palataan seuraavassa videossa.